Se sanoi, että ne kolme ovat pyytäneet Penny avuksi. Miksi Penny niitä auttaisi? Sitähän minäkin ihmettelen. Meillä on jo kauan ollut riita-alueiden rajoista, mutta on vaikea uskoa, että ne olisivat pyytäneet Beniltä apua. Paras on kuitenkin olla varuillaan. Ne aikovat yllättää meidät. Voi olla, että ne kolme tapasivat Penin ja että Pen sai puhuttua heidät puolelleen.